Käännetäänkin seuraavaksi katseita vähän enemmän sinne yrittäjyyteen ja riskinottoon. Millainen riskinotto on tärkeää, milloin ja miksi kannattaa kysyä ja pyytää apua, miten arvot ohjaavat yrityksen toimintaa ja yrityskulttuuria. Isoja kysymyksiä, mutta onneksi meillä on täällä paikalla juuri oikea henkilö niihin vastaamaan ja kertomaan omienkin kokemustensa perusteella, että mikä siinä yrittäjyydessä on kaikkein tärkeintä ruoka-alalla ja laajemminkin. Seuraava puhujavieraamme oli 24-vuotias, kun hän perusti ensimmäisen Jungle Juice Barin Vantaan Jumboon 15 vuotta sitten. Ja nyt sitten tällä hetkellä noita smoothie-baareja on kymmeniä eri puolilla Suomea, työllistävät satoja nuoria. Vieraamme itse on tätä nykyään mukana monessa eri yrityksessä, toimii myös enkelisijoittajana ja nousi eduskuntaan viime vaaleissa. On ilo toivottaa tervetulleeksi kokoomuksen kansanedustaja, yrittäjä Nora Fagerström. Hyvää, kuuluuko mikki? Kuuluu. Hyvää aamupäivää mun puolesta. Mahtavaa olla täällä ja puhumassa ruuasta. Täytyy heti alkuun sanoa, että täällä varmaan kaikki jaetaan se yhteinen asia, että rakastetaan ruokaa. Ollaan oikeasti intohimoisia sen ruoan suhteen. Ja kiitos esittelystä. Voisin sen verran vielä lisätä, että tällä hetkellä olen muutamassa eri ravintola-alan yrityksessä mukana. Ja on ollut Fibanin hallituksessa, eli tällainen enkelisijoittajien verkosto, niin 3 vuotta ja heidän toiminnassaan noin 7-8 vuotta. Ja erittäin paljon mentoroinut yrittäjiä ja nimenomaan ravintola-alan ja ruoka-alaan liittyviä ideoita ja yrityksiä. Ja sitten oikeastaan tähän ennen kuin menen omaan puheenvuoroon, niin ajattelin, että voisin tarttua tähän Antin puheenvuoroon ja näihin kysymyksiin, mitä tuli, niin elintarvike, TKI-panostukset Suomessa, niin olen samaa mieltä, että siihen tarvitaan huomattavasti lisää panostuksia. Meillä on aivan valtavasti potentiaalia Suomessa tämän ruoan suhteen ja maailmalla, kun kertoo ja nimenomaan näitä yrityksiä, joita on mentoroinut, niin ovat välittäneet mulle viestiä, niin Suomessa on puhdas vesi. Tiedetään se, puhdas ilmanlaatu ja oikeasti ollaan rehellisiä ja tuotetaan sitä ruokaa intohimolla ja rakkaudella. Mutta meidän pitäisi osaa kertoa näistä vielä voimakkaammin ja paremmin ja siihen tarvitaan kyllä myös yhteiskunnan tukea. Ja sitten se, että mistä olen itse vähän huolissani, niin EUn regulaatiosta todella paljon reguloi elintarvikkeita, että jos katsotaan mitä yrityksiä ollaan menetetty esimerkiksi jenkkeihin näiden uusien innovaatioiden, ollaan menetetty niitä, niin kyllä meidän pitäisi herätä siihen tilanteeseen, että nyt täytyy tehdä muutoksia. Mutta mennään tähän mun esitykseen. Mä kerron nyt yrittäjän näkökulmasta ja se, että me tarvitaan rohkeita yrittäjiä, jotka uskaltavat ottaa riskiä. Ja siihen sitten tarvitaan tietenkin yhteiskunnan apua, mutta myös meidän kaikkien. Ja mä lähden siitä aina, että arvot ohjaa toimintaa. Meillä esimerkiksi Jungle Juice Barissa niin meillä oli 3 keskeistä arvoa. Meillä oli tuoreus, ei pelkästään raaka-aineissa, vaan myös ajattelussa. Me mietittiin joka päivä, mitä me voitaisiin tehdä vielä paremmin. Maailma menee ihan valtavasti eteenpäin, koko aika tulee uusia keksintöjä ja innovaatioita, niin siinä pitää olla hereillä, että mitä vielä voitaisiin tehdä paremmin. Sitten toisena meillä oli hauskuus. Meillä on meidän pisteet aika värikkäitä. Meillä on omasta mielestäni hirveän hauskat nimet meidän juomilla, esimerkiksi Pink Panther ja Killer Bee, Eltukaan. Me lähdettiin siitä, että tuoreuden ei tarvitse olla tiukkapipoista ja se voi olla myös hauskaa. Se voi olla näkyvää, se voi olla leikkisää. Ja sitten 3. arvo, mikä meillä oli, niin oli heimo. Ja heimo oli meidän viidakkoheimo. Me tehtiin rohtoja asiakkaille, me parannettiin heitä, että he söivät terveellisemmin ja tämä oli se meidän tavallaan ydinajatus. Ja aina kun lähdettiin kehittämään toimintaa, niin mietittiin, että onko se meidän arvojen mukaista. Ja mun mielestä niin kuin kaikki yritykset lähtee siitä, että mietitään, mitkä ne arvot on. Tietääkö yrityksen työntekijät, mitkä arvot ovat? Meillä tehtiin niin, että jo työhaastatteluvaiheessa käytiin arvot läpi. Sitten kun tultiin perehdytykseen, käytiin vielä läpi. Sitten käytiin matkan varrella jatkuvasti niitä läpi ja voisin väittää, että suurin osa meidän työntekijöistä, ainakin silloin omana aikana, kun olin siellä, niin tiesi meidän arvot. Ja sitten se on hirveän helppo perustella kaikkia muutoksia, kun mietitään aina niitä arvoja.
Ja sitten se, että mikä on erottava tekijä. Jos lähdetään kilpailemaan alalle, jossa on jo muita, niin aina voi tehdä asiat paremmin. Mutta sitten se vaan pitää miettiä, että mikä se on, millä me erottaudutaan. Ja tähänkin työhön niin otettiin työntekijät mukaan. Me todella paljon mietittiin yhdessä sitä, että millä me erottaudutaan, mikä se on se meidän juttu. Onko se asiakaspalvelu, onko se tuote, onko se ympäristö, miten me niin kuin lähdetään tätä viestimään eteenpäin. Ja tämä on ainakin, jos ajattelee niin kuin ruoka-alan toimijoita ja yrityksiä, niin siellä pitää olla aika rohkea myös siinä viestinnässä. Suomalaiset on hirveän semmoisia vaatimattomia, ja kun lähdetään maailmalle, niin no meillä on vaan tämmöinen pieni yritys. Ja ruotsalaiset kun tulee huoneeseen, niin ne on muuten maailman parhaimpia. Tässä on meidän ero. Meidän pitäisi jotenkin saada sitä rohkeutta enemmän. No sitten on todella tärkeää, että lunastetaan asiakaslupaus. Mikä se on se, mitä luvataan, niin siitä pidetään kiinni. Selkeä visio. Meillä oli semmoinen ajatus, että me haluttaisiin olla Euroopan rakastetuin mehubaari. Ja sitten mietittiin, että miten me se tehdään. No ensinnäkin pitää lähteä siitä, että mahdollisimman moni tietää meidät. Että mitä meidän täytyy tehdä, että joka ikinen suomalainen tietää, mikä on Jungle Juice Bar. Ja näitä ideoitiin työntekijöiden kanssa, tehtiin toimia sen eteen ja sitten oltiin jo omasta mielestämme, oltiin Suomen rakastetuin mehubaari ja sitten oltiin lähdössä Eurooppaan ja käytiinkin testaamassa Espanjassa ja Ruotsissa. Espanjassa oltiin 1,5 vuotta, Ruotsissa oltiin 6 vuotta, mutta molemmat laitettiin kiinni, koska ruoka-alan toimijalle, varsinkin siis ravintola-alalle, on muuten älyttömän vaikea kansainvälistyä. Ja me tehtiin montakin virhettä siinä matkalla, mutta suurin virhe, mikä me tehtiin, esimerkiksi se, kun mentiin Espanjaan, oli se, että me ei testattu meidän tuotetta siellä markkinalla. Mitä me tehtiin Suomessa, kun me perustettiin, niin kutsuttiin ystävät meille kylään. Me oltiin kehitelty miehen kanssa reseptejä. Kutsuttiin ystävät meille kylään. Meillä oli smoothie tasting, ei ollut wine tasting, oli smoothie tasting. Ja pyydettiin heiltä palautetta, että mitä he ovat mieltä niistä tuotteista. Pitääkö jotain laittaa lisää, pitääkö ottaa pois, sopiiko maut yhteen. Ja sitä kautta muokattiin niitä reseptejä ja myivät todella hyvin Suomessa. Lähdettiin Espanjaan, kopioitiin täysin. Ensimmäinen haaste tuli siinä, että tyrnimarjalle ei ollut espanjankielistä nimeä. Se oli oranssimarja. Ja tässä olisi voinut jo herää niin kuin jonkinlaiseen ajatukseen, että pitääkö sitä menua muokata. No, jonkun verran sitä muokattiin, mutta oikeastaan niin kuin suurin semmoinen havahdus tuli tällaisessa tilanteessa, että olin itse Espanjan pisteellä, Malagan pisteellä töissä. Erittäin huonolla espanjan kielellä, mutta olin kuitenkin. Ja sitten tilattiin mehu, tai asiakas tulee siis. Hänellä oli kahvikuppi kädessä, hän oli käynyt ostaa kahvin, tuli meidän pisteelle ostaa mehun. Ja sitten hän jää siihen sivuun, siihen tiskille, ja mä katsoin, että mitä hän rupeaa niin tekemään siinä. Hän ottaa kannen pois, kaivaa taskusta sokeriannospussin ja kaataa sen sinne mehuun, sekoittaa pillillä ja lähtee pois. Ja mä oon että kun me lukee isosti siinä, että ei lisättyä sokeria. Espanjalaiset tykkäsivät paljon makeammasta. Mutta tämäkin on niin kuin monelle suomalaiselle, että kun lähdetään viemään jotain muualle, niin kyllähän se pitää testata, että se sopii sinne markkinaan ja muokkaa se sen markkinan mukaan tietenkin. No, tämä opettiin kantapään kautta. Lähdettiin Ruotsiin, testattiin se tuote, mutta silti ei saatu riittävästi siellä myyntiä aikaiseksi. Mutta on erittäin hankalaa. Kannustava yrityskulttuuri, kaiken perusta, lähtee sieltä, että ollaan tiiminä, tehdään yhdessä töitä ja ainakin tämä meidän heimo nimenomaan niin ei ollut pelkästään asiakkaita varten, vaan myös työntekijöitä varten. Ja kaikki sellainen, mä oon ollut itse asiassa aika tarkka siitä, että minkälaisia työntekijöitä meillä on, koska siis yksi ihminen voi pilaa sen yrityskulttuurin. Ja se on niin kuin harmillista, että vaikka sitä miten yrittäisi siihen vaikuttaa ja puuttuu, niin se ei aina vaan onnistu. Mä niin kuin ajattelen niin, että kun yritys haluaa kasvaa ja menestyä, niin se on todella tärkeää, että työntekijöillä on siellä semmoinen olo, että heitä kannustetaan ja heillä on hyvä työyhteisö. No sitten on todella tärkeää, että asetetaan tavoitteita ja juhlitaan niitä. Ei riitä, että aina päästään tavoitteisiin ja sitten kilahtaa bonukset tilille, vaan kyllä niitä pitää juhlia ja oikeasti nauttia siitä. Ja näistä tavoitteiden asettamisesta niin me tehtiin aina tietenkin hallituksen hyväksymä budjetti. Sen jälkeen, kun me lähdettiin viemään sitä meidän hallinnon porukalle, meitä oli siinä vaiheessa 22, ja käytiin sitä budjettia läpi, niin
meidän hallinnon työntekijät olivat sitä mieltä, että lisätään tähän, että laitetaan 10% lisää liikevaihtoa, laitetaan kannattavuuteen 5%, että kyllä me saadaan näitä, sitten mietitään keinot. Ja sitten mä okei, no jos te olette sitä mieltä, niin tehdään näin. Ja monta vuotta tehtiin semmoinen budjetti, jonka työntekijät teki ja johon he sitoutuivat. Ja sitten meillä oli semmoinen diili, että jos me päästään siihen budjettiin, minkä he oli määrittäneet, niin he saivat valita, mihin me lähdetään strategiapäivälle. Me ollaan oltu Lontoossa, Madridissa, Alpeilla, Levillä, Madridissa, Tukholmassa, Lissabonissa. Joka ikinen vuosi me päästiin siihen. Ja se on se, että otetaan ne työntekijät siihen mukaan. Meillä on yhteinen tavoite, meillä on yhteinen maali, mitä kohti mennään. Sen lisäksi oli henkilökohtaiset bonukset. Mutta se on niin todella tärkeää, että ne tavoitteet on yhteisiä ja sitten kun niihin päästään, niin sitten niitä juhlitaan. Jatkuva kehittäminen työntekijä asiakaslähtöisesti, ihan äärettömän tärkeää. Aina kun kehitetään toimintaa, mietitään mitä tehdään paremmin, tietenkin niin, että se on arvojen mukaista, mutta myös niin, että siinä ajatellaan työntekijää ja sitä asiakasta. Ihan äärettömän tärkeä. Ja miten me tehtiin tämä, niin me tehtiin kerran kuukaudessa työntekijätyytyväisyyskysely, tietenkin anonyymisti verkossa. Ja meillä oli siinä vaiheessa vähän reilu 500 työntekijää. Ja me saatiin joka ikinen kuukausi yli 300 vastausta. Kysyttiin sitä työtyytyväisyyttä, mutta samalla meillä oli siellä 2 muuta kysymystä. Mikä on jotain sellaista, missä voitaisiin kehittyä, eli mitä kehitettävää? Ja sitten meillä oli tämmöinen kuukauden idea, että ehdotaan jotain kuukauden ideaa. Kuukauden ideasta aina palkittiin, mutta kaikki vastaukset luettiin joka kuukausi, kaikkiin heidän antamiin vastauksiin kirjoitettiin meidän vastaukset, että minkä takia joku ei voi edetä tai minkä takia joku on jollakin tavalla, ja lähetettiin ne kaikille työntekijöille. Siitä tuli hyvin avointa. Ja tämä ainakin meillä lisäsi työntekijöiden sitoutumista, että he oikeasti pääsivät vaikuttaa sen yrityksen toimintaan, pääsivät olemaan mukana siinä tarinassa. Ja meilläkin, kun on paljon nuoria työntekijöitä, monelle ensimmäinen työpaikka, niin ihan äärettömän tärkeää, että heidät sitoutetaan ja he pääsevät vaikuttaa siihen työelämään. Ja sitten asiakaslähtöisesti, niin tietenkin säännöllisesti asiakastyytyväisyyskyselyitä ja kehitystyötä. No sitten, think big, ajattele isosti. Me tarvitaan Suomeen tämmöistä rohkeampaa ajattelua ja oikeasti se, että päästään markkinoille, niin pitää ajatella isosti. Ja ihan siis keskeinen asia on se, että pitää uskaltaa kysyä apua. Mä oon itse kysynyt kilpailijoilta apua, mä oon kysynyt ystäviltä apua, kaikilta, ketä vaan keksin. Mutta esimerkiksi siis kilpailijoilta, miten on kysynyt, niin on kysynyt, että mistä raaka-aineet tulee, ketä toimittajaa suosittelee, minkälaisia järjestelmiä käytetään, minkälaisia palkkiojärjestelmiä on kehitetty ja ylipäätään se, että miten saa pidettyä työntekijät tyytyväisenä. Ihan mitä vaan, mutta siis kannattaa kysyä rohkeasti apua. Tämä oli ehkä silloin, kun mä aloitin 2010, soittelin silloin 24-vuotiaana ja yritin kysyä järjestelmistä ja muistan, että kukaanhan ei oikeasti halunnut auttaa mua, ei ottanut mua tosissaan, mutta sitten mä niin kuin rohkeasti ja sinnikkäästi jatkoin sitä ja kyselin niin kyllä sitten niin kuin loppuvuosina niin todella moni haluaa oikeasti auttaa. Ja tänä päivänä varsinkin, kun se on tehty niin helpoksi, on linkkarit ja muut sosiaalisen median kanavat, niin kyllä oikeasti kannattaa kysyä rohkeasti apua, että jos jossain on haasteita tai haluaa tietää lisää. Ja tämäkin, mikä en tiedä miten Suomessa tarkalleen ottaen meillä on sen suhteen, mutta Ruotsissa esimerkiksi, niin yritysten johtoryhmät tapaavat kerran kvartaalissa, aika monella alalla, kerran kvartaalissa yhdessä ja miettivät, miten saadaan työperäistä maahanmuuttoa lisää, miten saadaan, minkälaisia palkkiojärjestelmiä, tarviiko jotain lainsäädäntöä muuttaa. Ja mä en ymmärrä, että minkä takia me ei otettaisi Suomeen sitä. No se on hyvä, että me järjestetään tällaisia tilaisuuksia ja on tällaisia yhteisöjä, se on ihan äärettömän tärkeää, mutta tätäkin meidän pitäisi enemmän tehdä yhteistyötä, tehdä yhdessä, niin uskon, että päästäisiin paljon pidemmälle. No sitten ei pidä pelätä epäonnistumista. Aina tulee tehtyä virheitä, niistä voi oppia, mutta se, että jos me liikaa rajoitutaan siihen, että me pelätään jotain niin kuin kasvojen menetystä tai mitä siellä on taustalla, niin mä oon ainakin sitä mieltä, että jos ei ota riskejä, ei kokeile, niin sitten ei välttämättä kyllä mitään voi saavuttaakaan. Ja ehkä tästä tavallaan riskinotosta niin voin tähän väliin kertoa sen, että silloin kun perustin
yrityksen, niin olin käynyt usealla eri asiantuntijalla kysymässä, että kuinka paljon mä tarvitsen rahaa siihen. Todettiin, että 50 000 euroa, se riittää. No kuinka ollakaan, ei se riittänytkään, pelkkä jumpon rakentaminen maksoi 109 000 ja yhteensä meni sitten noin 150 000 ja sitten siinä päivänä kun me saatiin kioski auki, niin mulla oli 100 000 euroa ostovelkaa ja mulla ei ollut mitään hajua, mistä mä saan ne. Mä olin ottanut jo pankista lainaa ja olin lainannut jo ystäviltä ja näin, niin siinä lähdettiin niin kun laittamaan kaikki kiinni. Mies myi siinä vaiheessa omistuksensa yhdestä yrityksestä, missä oli osakkaana, laittoi rahat tähän kiinni. Myytiin vene, ei saatu siitä mitään rahaa, mutta meillä ei ollut rahaa ylläpitää sitä. Myytiin toinen auto. Sormukset on käynyt tuolla Itäkeskuksen Tallinnan aukion panttilainaamossa, mutta näistä sai liian vähän. Ne on edelleen sormessa, ei olisi muuten. Ja laitettiin siis kaikki kiinni. Ja myös sit niin, että haettiin pankista lainaa ja sitten haettiin myös pankista niin lainaa, että laitettiin miehen vanhempien kesämökki vakuudeksi. Ei kerrottu heille, että tilanne on ihan niin paha, koska me uskottiin siihen, että kyllä tämä toimii. Mutta me oltiin vaan liian innokkaita meidän laajentumisen suhteen, koska ensimmäisenä vuonna niin avattiin 4 paikkaa, joista vaan tämän ensimmäinen oli kannattava. Ja sitten meidän niin kuin kaikista pahin tilanne oli se, että meillä oli siis todella jo pankista otettu lainaa, muutakin lainaa. Sitten oli tämä isompi laina, missä oli miehen vanhempien kesämökki. Mä olin käynyt joka ikisestä pankista hakemassa, mistä vaan sain, niin luottokortin maksimiluottorajalla. Nostin kaikki itselleni, lainasin yritykselle ja kaikki keinot oli käytetty ja meillä oli 230 000 euroa vielä ostovelkaa kaiken lisäksi. Ja sitten mä ajattelin, että nyt jos tämä epäonnistuu, niin mitähän mä sitten teen? Olin tietenkin ajanut itseni siihen pisteeseen, että niin kuin uskoin siihen ja aina vaan niin kuin lisää lainaa jostain ja näin. Ja sitten onneksi löydettiin 5 enkelisijoittajaa, jotka lähti mukaan. Mutta siinä vaiheessakin, että kun oma usko on aika koetuksella, tuleeko tästä mitään, mulla on kaikki kiinni, niin mä en voi epäonnistua. Että nyt mä en voi epäonnistua. Mutta sitten mitä useammin käytiin enkelisijoittajien kanssa keskustelua, ja osa oli sit sitä mieltä, että joo, tämä on ihan kiva, mutta toi niin ravintola-ala ja ruoka-ala niin ei taida nyt onnistua. Ja meillä kesti yllättävän pitkään ne neuvottelut, kunnes sitten saatiin. Mutta sitten vaiheessa, kun nämä enkelisijoittajat tuli mukaan, niin siis se oli ihan merkittävä niin kuin tunnetila, mitä tapahtui siinä, että nyt meillä on niin kuin vihdoin apua. Nyt ei tarvitse enää niin kuin olla kahdestaan tässä, meillä on raha-asiat paremmin ja sitten se, että meillä on niin kuin tukea ja turvaa siinä. Että se, että ei pidä pelkää epäonnistumista, mutta ehkä sitten tästä riskinotosta, että täytyy olla myös sellaisia riskejä, jotka pystyy hallitsemaan jollain tasolla. Ja ainakin omasta tarinasta voin sanoa, että se meni ehkä vähän liian pitkälle. Että tätä en suosittele kyllä kaikille. Mutta sitten ehkä sinnikkyys palkittiin. No sitten se, että pitää kirkastaa, mihin käyttää oman ajan. Mikä on niin kuin kaikkein tehokkainta ja tärkeintä, mihin sen oman ajan käyttää. Ja ainakin niin kuin yrittäjälle on monesti niin, että yrittäjä ajattelee, että hän on korvaamaton. Kukaan ei voi tehdä asioita paremmin ja pitäisi vaan itseni pitäisi kloonata, niin kaikki sujuisi paremmin ja näin. Itsekin tästä kärsinyt ja sitten siinä vaiheessa, kun uskalsin oikeasti palkata työntekijöitä ja jakaa vastuuta, niin huomattavasti helpompaa. Ja sitten saa keskityttyä siihen, mikä oikeasti itseä kiinnostaa. Ja tämä on mun mielestä niin kuin tärkeä. Ihan niin kuin oman jaksamisenkin kannalta. No sitten se, että pitää pyytää palautetta. Pitää siis työntekijöiltä, jotta sinä kehityt, niin täytyy pyytää palautetta. Se ei niin kuin automaattisesti tule. Ja siihen täytyy löytää erilaisia keinoja, että onko se sitten joku kehityskeskustelu tai onko se joku anonyymi kysely, että antaa palautetta. Koska jos halutaan kasvaa ja halutaan mennä eteenpäin, niin siinä pitää jatkuvasti kehittyä. Ja kyllä se paras palaute ainakin siihen omaan kehittymiseen, niin se tulee omalta organisaatiolta. No sitten ihan äärettömän tärkeä, järjestä ajatteluaikaa. Me mennään nykyään niin kiireessä tahdissa ja hirveästi töitä hoidettavana, niin ajatteluajan järjestäminen. Et se voi olla siis tunti tai 2 viikossa, mutta siis sellainen hetki, että siinä ei ole kokouksia ja silloin ei häiritä. Et silloin saa tehtyä sitä omaa ajattelutyötä, koska ainakin mitä itse ajattelin, niin mulla oli aina perjantaisin 2 tuntia. Yleensä mä lähdin lenkille. Nyt se oli mun semmoinen ajatteluaika ja kaikki tiesi, että mua ei saa häiritä. Niin mieli kirkastuu. Siis sit kun sen oikeasti tavallaan fokusoi siihen, että nyt mä haluan ajatella niin kuin asioita isommin,
Et ei se, että sen oman ajan käyttää sähköpostien lukemiseen, sen voi tehdä joskus myöhemmin. Mutta sellaista, että oikeasti miettiä, että miten mä voin kehittää tätä toimintaa, niin siihen kannattaa ottaa aikaa. No sitten oma hyvinvointi, niin sehän on ihan äärettömän tärkeä. Ja jotenkin tänä päivänä, kun mennään niin tiukalla aikataululla ja kaikilla on hirveä kiire, jotenkin niin kuin tosi ahdistavaa. Ja helpoiten, mistä tingitään, niin on ravinto, liikunta ja uni. Ei pidä tinkiä. Nämä on niin kuin kaiken perusta, jotta sä oot hyvä yrittäjä, jotta sä oot hyvä johtaja, jotta sä olet niin kuin parempi versio itsestäsi, niin näistä täytyy pitää kiinni. Et hyvää ravintoa, no te tiedätte täällä, että kuinka tärkeää se on, miten se vaikuttaa omaan toimintakykyyn ja omaan ajatteluun ja omaan siihen energiaan ja hyvinvointiin. Liikunta, joka päivä ehtii liikkua 20-30 minuuttia. Varmasti ehtii, ei ole paljon. Ja se vaikuttaa ihan merkittävästi siihen omaan jaksamiseen ja ulosantiin. Ja sitten uni. Puhutaan liian vähän tästä. Tänä päivänä onneksi enemmän, mutta silti liian vähän, niin kyllä täytyy nukkua riittävästi. Ja tähän kohtaan haluan sanoa sen, että mikä merkitys meillä niin kuin vanhemmillakin on lastemme hyvinvoinnista ja unesta. On tehty hiljattain sellainen tutkimus, missä tutkittiin 16-vuotiaita tyttöjä, suomalaisia tyttöjä. 10% syö mielialalääkkeitä. Suurin syy, mistä se johtuu, niin on liian vähäinen uni. Et aika helpolla olisi ei kaikki, mutta että meillä on niinku työkaluja siihen, että miten meidän nuoret voi, miten me aikuiset voidaan. Meidän täytyy näyttää mallia. Lasten täytyy nukkua riittävästi, mutta niin täytyy myös aikuisten. Ja tämä on sellainen, mistä haluan joka kerta kun on mahdollisuus, niin haluan tämän nostaa esiin. No sitten se, että ympäröi itsesi kannustavilla ihmisillä, ihan äärettömän tärkeä. Ihmiset, jotka tuo sulle energiaa, antaa sulle, nostaa ylöspäin, niin silloin on paljon paremmat mahdollisuudet menestyä ja mennä eteenpäin. Sitten keskittyy niihin asioihin, joihin voi itse vaikuttaa. Kaikkiin asioihin ei voi vaikuttaa. Nyt jos ajatellaan vaikka maailmantilannetta tällä hetkellä, ihan hirveän ahdistavaa ja monet johtajat, kenen kanssa on keskustellut, niin suurin asia, mitä he pelkäävät, on sota, mutta he ei voi itse siihen vaikuttaa. Eli kannattaa se oma energia ja se ajankäyttö hyödyntää niin, että keskittyy sellaisiin asioihin, joihin oikeasti voi itse vaikuttaa. Tee suunnitelma ja varasuunnitelma. Tänä päivänä ihan äärettömän tärkeä, mutta myös niin, että meillä tuli 2017 pääomasijoittajat ja he sanoivat, että budjetin lisäksi pitää tehdä tällainen varjobudjetti, missä on 20% vähemmän myyntiä, niin mitkä on ne toiminnot, joita sitten tehdään siinä vaiheessa, jos jotain tapahtuu. Sitten mä ajattelin, että miksi tällaista täytyy tehdä, että kuulostaapa tylsältä, että 20% vähemmän myyntiä tehtiin. Ja silloin kun tuli korona, meillä oli valmis lista. Meillä oli suoraa lista, mitä me tehdään, ja sitten me oltiin jo askeleen edellä. Et tänä päivänä, kun eletään niin epävarmassa tilanteessa, niin että meillä on suunnitelma, mutta pitää olla myös varasuunnitelma. Jos jotain tapahtuu, niin mitkä ne on ne toimenpiteet. Ja täällä saa ihan huomattavan paljon vapautettua sitä omaa kaistaa ja semmoista tietynlaista ahdistusta, kun tietää, että on varautunut. Ja sitten lopuksi, että aina voi miettiä, että mitä tänään voi tehdä paremmin. Jotta on parempi ihminen ja jotta business menee paremmin ja maailma on parempi, niin mitä tänään voisi tehdä paremmin. Kiitos.